Joo, siinäpä meillä on nyt Hummingbirdin heliksi ja tätä on vähän tässä pari päivää tässä käätelyjä ja ihan mukava oloinen kaikuluotto on tosiaan ja kohtuuhintainen, siitä löytyy kaiku, mikä se on sirppi. Sirppi löytyy ja sitten kartta tieten niin pystyy ja ennen kaikkea tässä on yksi semmonen hyvä ominaisuus, että tällä pystyy niin kuin järvestä tekemään omat kartat, että jos ei ole valmista karttoa jostain järvestä, niin pystyy tekemään ihan oman kartan ja värit laittamaan miten haluaa ja niin kuin se tosi tarkasti tekemään omat jutut tänne ja sitä katsotaan sitten tarkemmin jossain vaiheessa, kunhan minä kerkeen sitä tarkemmin tutkia ja käydä läpi, niin katsotaan, että miten tällä pystyy sitten omia karttoja tekemään ja luottamaan tuolla järvellä. Ja tosi selkeä, että napilla päässä on eteenpäin, sinne näkyy nyt syvyys 2.2, 2.3, 16.1 on lämpötila, eli nyt ollaan joessa. Ja tuolla näkyy sitten nopeus, näkyy, että paljonko sillä, jos ajia vennillä, niin nopeuden. Ja sieltä pannaan taas eteenpäin, niin sitten tullaan tämmönen, eli se tässä näyttää nyt suurennettuna. Pohja ja tuolta pystyy kun plussasta painaa, niin vielä enemmän sitä suurentamaan, että jos 8-kertaisessa asti, jos tarvii lähemmin katsoa ja siellä siinä näet, että olisi kalaa. Katsotaanpa. Tuolla näyttää varmaan, että olisi kalaa pohjassa. Ja siellä tullaan sitten karttajutut ja tämmöiset. Ja sitten on näitä jaettuja tiloja, missä näkyy niin kartat sitten ja kaiku toisessa ja tää pystyy kanssa niin sitten muokkaamaan, että ruutusuhe, että kuinka iso osa sitä näkyy karttoja ja sitä kaikua ja mulla on se 50-50, että puolet ja puolet. Ja siellä on sitten pilikki, missä se oma sovellus ja tuossa näkyy akunni varastilla 66%. Ja tämmönen systeemi ja mulla on tosiaan peräpeilissä anturi kiinni ja mulla on alussa semmoisella telineellä tuossa kyleessä, mutta se on vähän huono sitten, että pitää semmonen jämäkkä teline löytää, että se aina kun ajaa sitten vennolla lähtee irti ja lepattaa tuossa miten sattuu, niin siinä on kala. Voisi olla ehkä kuhaa väliveessä. Se on väliveessä, tässä 1.9 0.8 metriä, sen alapas on tuossa ihan tuossa keskellä. Sitä voisi kohta koettaa tuossa sitten vertikalla. Vertikalla kun minä kalastan, niin minä sitten istun tiellä penkillä ja tästä puutan sitten anturin myötäisesti sitten sen vertikaalin. Mutta semmonen Hummingbird Helix 7 ja se on Palajärvelläkin ollut semmonen kampanjatuote, että 499 taas olla hinta. Ei pahahintainen vehe ollenkaan ja siinä on kaikki pilkkiominaisuudet ja kaikki tästä pystyy käyttämään venneessä ja talvella sitten ottaa pilkkireisulle mukaan. Ja Hummingbirdillähän löytyy niitä paketteja, missä tullaan reput ja kaikki reppuun sopi akut ja kaikki systeemit sitten, niin pitäisi se pilkkikäyttö semmosia testailla. Mutta ei tässä tämän kummasempi, ei muuta kuin näihin kuvia tulee.